Täältä löytyy maakunnan munakkaille miehille laakeroitu kivespussien kannatin tuki, jousto, lämpö, tyyny. Ja tämän jälkeen Hankasalmen miesten kallevet ei roiku kuin vanhalla ajoruunalla. Ja 2 poistoputkea jatkeena, molemmat lahkeet sama hinta. Näistä eri maksua ei oteta. Ja niin kuin näette tässä, ja pitävät sisällään tämä Hankasalmen markkinoiden viimeisen markkinapäivän. Ja tulevan yön ilot ja riemut, huomisaamun surut ja murheet, tulevaisuuden toiveet, unelmat ja lupaukset. Näissä on itäistä pituutta, läntistä leveyttä, sisään hehkuu ulos työstään, kipinneisylykkeisyyttä yskii ja toimii vanhan ajan viljamoottorilla. Mikä nelikkoihin putovaa, silloin isännän rakkauden miekka on levoton ja huikentelevana. Kun molemmat on 5 euroa, paistinpannu annetaan 10 euroa mukaan. Siinä on paistinpannu, ei mitään kotimaisia tunnuksia. Ei Högforsin alue eikä Haakmannia, koska olemme jo yhdentyvän Euroopan jäsen. Lukee ainoastaan Italiana Pasquella Veena huustoon.